Ossi Väyrynen lyö, Juho Hongli tuo, 1-0. Teemu Nurmi lyö, Mika Mattiola tuo, 2-0. Ja näin, Lili Hatara jättääkin sitten takaa pallon maisemiin ja se on kunnari. Peli on 2-1. Ollaankinen lyö, linja tuo 2-2. Ja Lankinen vetää sinne kakkospuolelta. Palloa läpi. Tilanteesta 2 juoksua. Tilanne on 2-4. Ja löydä Jukka Lankinen. Juho Toivola lyö, Tomi Mäntaas tuo 3-4. Ossi Väyrynen lyö, Joni Rykkönen tuo 4-4. Arhaito Turfin Marko Nykortoi tilanteeksi 0-1. Ja tilanteesta juoksutilanne on 0-2. Ossi Väyrynen lyö! Matti Saukko tuo 1-2! Ja ajan lähti Akkurit purkamassa 9, Mika Matti Ojala! Syöttö oli väärin. Yksi kolme. Ja kolmas puolelta löytyy tilaa. Enneksi menee! Kyllä! Rytkinen tuo tilanteeksi 2-3. Lyödään Anssi Lammila. Jei! Ossi Väyrynen lyö, Lammila tuo 3-3. Ja Lammila lyö sitten voi tuoksun. Näin kauan vaihtaa ottelun